Minä olen Eeva ja mulla on yritys Humane Working Life. Kerron sulle lyhyesti palvelustani, jonka avulla saat tietoa arkipäivän lakisääteisistä henkilöstöasioista ja halutessasi voit luovuttaa tehtävät asiantuntijan haltuun. Tämä palvelu on tarkoitettu erityisesti pienille organisaatioille mahdollistamaan sen, että myös niillä on edellytykset henkilöstöasiantuntijan käyttämiseen. Moni pieni organisaatio on sitä mieltä, että he eivät tarvitse henkilöstöjohtamista, koska työntekijöitä on vain muutama. Mietin aina tuon kommentin kuullessani, että kuka organisaatiossa hoitaa vaikkapa nämä tässä listatut tehtävät. Ja samalla toivon, että joku hoitaa, koska iso osa on pakollisia. Nämä ohjaukset sopii tosi hyvin esimerkiksi uudelle yritykselle, kun halutaan tietää, mitä kaikkea on huomioitava, kun henkilöstöä tulee mukaan organisaation yrittäjien kaveriksi. Tämä tuntihintainen palvelu mahdollistaa myös pienelle organisaatiolle henkilöstöjohtamisen ammattilaisen kohtuullisiin kustannuksiin. Ja sokerina pohjalla opasvideo, jonka avulla organisaatio voi hyvin itsekin varmistaa ja hoitaa lakisääteiset tehtävät. Mulla on ratkaisut siihen, miten inhimillisyyttä työelämässä lisätään. Katso nettisivut ja somekanavat ja ota yhteyttä.